Okay, hello everybody. My name is Angelina Korsunova and I'm a university teacher. And I'm part of the organizing team for HELSUS Youth Forum, together with Rami, Salla and Tia. Speaking Finnish is a little bit tricky for me, mutta yritän pärjätä silti. Eli tämän tapahtuman tarkoitus on antaa mahdollisuuden nuorille osallistua tieteellisen keskusteluun, koska tiede kehittyy dialogin kautta. Tämä on tärkeää. Eli mä pyydän teitä, että olkaa rohkeita, kysykää kysymyksiä, koska meillä on ihan huipputiimi kestävän kehityksen tutkijoita täällä, ja me ollaan täällä teitä varten. Tervetuloa. Yes, tervetuloa munkin puolesta tähän tapahtumaan. Ihana nähdä näin monta opiskelijaa ja tutkijaakin paikalla. Tämä tapahtuma tosiaan järjestetään pääasiassa suomeksi, mutta meillä on muutama esitys myös englannin kielellä. Ja voitte käyttää keskusteluissa ihan kumpaa tahansa kieltä. Ja meidän tapahtuma myös striimataan Tiedekulman sivuilla, eli meillä on varmaan tuolla netissäkin muutama katsoja. Vasemmalla seinässä on tuollainen toinen screeni, jonne voitte kännykällä lähettää myös vastauksia kysymyksiin, joita tulee tässä esitysten aikana. Eli siellä on sellainen Flinga-niminen palvelu, jos avaatte kännykän verkkoselaimen ja laitatte sinne tuohon oikealla näkyvän osoitteen, eli tuommoinen kuin bit.ly/HELSUS Youth, niin sinne voi laittaa vastauksia, eli tässä tulee esitysten alussa tulee muutamia kysymyksiä teille pohdittavaksi. Ja ensimmäinen lämmittelykysymys, joka tuolla on, niin se itse asiassa liittyy vähän kriittiseen ajatteluun ja uutisiin, eli meidän itse asiassa ensimmäinen esitys koskee tällaista aihetta, niin voitte vähän jo lämmitellä tätä teemaa. Eli voitte kuvata vähän, mistä aiheesta olette lukenut kestävyyteen liittyviä uutisia viime aikoina. Mutta mennään seuraavaksi meidän ohjelmaan. Yes, eli lyhyesti tämän päivän ohjelmasta. Tosiaan tämä tapahtuma koostuu tästä paneelikeskustelusta ja sen jälkeisestä työpajasta. Ja aloitetaan tosiaan tällä paneelikeskustelulla, jossa meillä on kuusi kestävyystutkijaa esittelemässä heidän tutkimuksiaan. Sitten keskustelun jälkeen me siirrytään tuonne toiseen kerrokseen Tiedekulman Loungeen, jonne pääsee noista portaista tuolla teidän vasemmalla. Ja siellä sitten jakaudutaan 6 ryhmään, joita jokaista vetää yksi meidän panelisteista. Ja ryhmissä me pohditaan annettujen kysymysten pohjalta ratkaisuja, kestävyysaloitteita ja ratkaisuja kestävyyshaasteisiin. Ja ryhmäytymistä ennen meillä on sitten vielä 10 minuutin tauko, jonka aikana meillä on vähän välipalatarjoiluja. Eli tämän paneelin jälkeen sitten saa vähän evästä. Ja tässä näette meidän esitysten aiheet ja esittäjien nimet. He esittäytyy myös kohta, mutta meillä on luvassa 6 kappaletta noin 5 minuutin pituisia esityksiä kestävyyteen tai kestävään kehitykseen liittyen. Ja esityksiä on tulossa sekä suomeksi että englanniksi, ja tutkijat esittäytyy sitten tuossa esityksensä aluksi. Mutta näette vähän näitä aiheita, eli täällä on tulossa kriittisestä ajattelusta ja valeuutisista, viheralueista, kestävästä ravinnosta, kestävän kehityksen opetuksesta ja sosiaalityöstä, eli kaikenlaisia tällaisia tosi ajankohtaisia kestävyystutkimukseen, kestävään kehitykseen liittyviä esityksiä Helsingin yliopistosta. Yes, ja sitten vähän ohjeistusta vielä. Eli kuten sanoinkin, niin voitte käyttää kielenä tässä tapahtumassa ihan suomea tai englantia. Ja sitten meillä on ennen jokaista esitystä tämmöinen pieni kysymys, joka vähän lämmittelee siihen aiheeseen, johon voi vastata tuohon samaan flingaan. Ja sitten teidän vastaukset näkyy tuolla vasemmanpuoleisessa ruudussa. Ja esitysten jälkeen, aina 2 esityksen jälkeen meillä on sitten tauko kysymyksille. Niin otetaan niitä sitten yleisöstä ja ehkä myös tuolta flingan kautta. Ja muistetaan myös turvallisen tilan periaatteet, jotka näkyy tuossa. Okei, mennään ihan ensimmäiseen esitykseen. Eli meillä on Markus Jylhä puhumassa aiheesta Sinun yritetään vaikuttaa valeuutisilla ja virheellisillä uutisilla. Tervetuloa Markus. Kiitos Rami.
Hei, mukava, että olette kaikki täällä meidän seurana. Olen yliopisto-opettaja maantieteen alalla ja olen mukana myös tutkimassa kriittistä geomedia-lukutaitoa. Ja tämä ensimmäinen aihe on nyt vähän ehkä vielä laajempikin kuin pelkät kestävyysasiat. Sitten mennään vielä vähän tiiviimmin siihen. Eli tätä voisi soveltaa aika monen muuhunkin teemaan. Eli mediassa, erityyppisissä medioissa käytetään paljon kaikenlaista visuaalista materiaalia, millä pyritään välittämään tietoa, mutta ihan pelkän tiedon välittämisen lisäksi voidaan myös koittaa vaikuttaa ja voidaan koittaa vaikuttaa vääristämällä tietyin keinoin sitä välitettävää tietoa. Eli nämä tällaiset globaalit muutokset ja näihin liittyvät teemat niin herättää tietyissä tahoissa tällaisia mielipiteitä, mitkä sitten saattaa edistää tarpeita jonkun tahon puolelta muokata julkista mielipidettä, niin sen takia saattaa sitten erilaisissa yhteyksissä törmätä tällaisiin vääristeltyihin tietoihin. Eli uutisissa ja eri informaatiokanavissa, koska siellä sitten ihmisiä on tavoitettavissa paljon. Nämä esimerkit on tällaisia aika kärjistettyjä. Eli tuossa vasemmalla on tällainen NS-oikea diagrammi Suomen vuotuisesta keskilämpötilasta. Ja oikealla on sitten ihan erinäköinen. Nämä on teknisesti molemmat ihan oikein, mutta saatte varmaan aika erilaisen käsityksen, mitä tuossa olisi tapahtunut tuon aikana. Jos katsotte tuon lähteen tuolta, mihin on aina hyvä kiinnittää huomiota, niin se on sama. Eli tuossa on sama data molempien taustalla, mutta se on vaan luotu eri tavalla. Jos tuosta lukee oikein tuon akselien selitteet, niin todetaan, että teknisesti se on tehty ihan oikein, mutta se on tehty eri tavalla kuin me yleisesti on totuttu näkemään diagrammeja. Eli siinä kulkee päinvastoin tuo Y-akseli ja erilaista väliä käytetty. Eli kannattaa kiinnittää aika lailla huomiota noihin akseleiden selitteisiin, sieltä voi löytyä kaikkea jännittävää. Sitten on toinen esimerkki. Tässä on erilainen data, eli voidaan saada jostain alueesta erilainen kuva värittämällä kartassa alue jonkun muuttujan mukaan, tässä väkiluvun mukaan, mutta se ei välttämättä sitten kuvaa sitä ilmiötä ollenkaan, koska silloin tuossa pinta-ala vaikuttaa siihen, miltä tuo näyttää. Eli tässä tapauksessa korostuu monet alueet tuolta, missä oikeasti ei kovinkaan paljon asu ihmisiä. Ehkä kärjistetyimmin Alaska ja sitten tuolla Venäjän pohjoisosat ja Australiakin näyttää aika vääränlaiselta. Ja sitten sen lisäksi tuossa on sellainen karttaprojektio tuossa oikealla, mikä korostaa noita pohjoisia pinta-aloja, niin se vääristää myös sitten tätä. Sitten vielä tällainen esimerkki hyvästä ja huonosta kartasta. Tämä on tässä nyt oikeastaan sen takia, että tämä oli esillä ylioppilaskokeessa, eli tässä pyydettiin tutkimaan, että mikä tuossa oikeassa kartassa on väärin, ja sitten kun sieltä oppii löytämään näitä vääriä, niin sitten voi niitä oppia myös tutkimaan sellaisissa kartoissa, jotka ei ole näin kärjistettyjä, ja sitten osaa arvioida hieman sen kartan tekijän luotettavuutta ja tarkoitusperiä. Sitten vielä ihan lyhyesti, että toki kuvia näkyy todella paljon, ja ihan samasta alueesta tavallaan voitaisiin tuommoisilla samanlaisilla hashtageilla julkaista kuva, ja molempiin täsmäisi nuo hashtagit, mutta idea, mikä välittyy, on ihan erilainen. Eli kun valitaan kuva, ja ihan kuvan rajauskin, jos me rajataan sitä jotain ulkopuolella, niin vaikuttaa huomattavissa määrin siihen, minkälaisen käsityksen se välittää tästä kerrottavasta aiheesta.
Sitten siirrytään eteenpäin. Yes, kiitos Markus mielenkiintoisesta esityksestä. Seuraavaksi meillä on Eugenia Castellazzi esittelemässä tutkimusta aiheesta Students' Perspectives on Green Space Management. Ja tämän esityksen aikana voi pohtia seuraava kysymystä. Miten kehittäisit viheralueita omassa koulussasi kestävällä tavalla? Yes, ja siihen voi vastata tosiaan samassa Flingolinkissä. Ja tämän esityksen jälkeen meillä on vielä aikaa sitten kysymyksille. Hi everybody, moi kaikille. Yes, I was talking in English, but you can ask me also in Finnish. And I'm I'm a research assistant at the University of Helsinki, and I'm part of the SCO Carbon project. And we are trying to understand how to make cities more green and sustainable. And this is really important because already more of 50% of the world population is living in cities. And by 2050, it will become almost 70%. So if we want to fight climate change, if we want to do something, we also should think about how we develop our cities. And in our group, we try to understand what kind of plants, what kind of soil, what kind of green areas are the best one for our cities. And that's the Finnish slogan, hiiliviisas kaupunkivihreä. That is our goal. So how can we make cities more green? With these nature-based solutions. And that's a fancy word to think about actions and solutions inspired by nature. And here you have 3 examples taken from Helsinki. So this one on your left side is a green tram track with trees at your sides. And then on your left down, you have a green roof in Kalasatama. And up there, you have this allotment garden somewhere that now I don't remember. Here in Helsinki, we have a lot of them. And you have a lot of environmental benefits from these solutions. I won't talk about everything, but it helps with the noise, with the air pollution, with the biodiversity. So if they are great and they have all these kind of benefits, why we don't have like the city full of them, and why it's difficult to implement these solutions? Well, basically because of us, because we are different, and we have all different desires and different needs for what we want to do. And if you are an old lady with the rollaattori, maybe you want to have clean and nice, quiet spaces, or maybe you have different needs. And basically, we should also consider that there's not just people in the cities, we have also animals that we should consider. And if you look at these 3 pictures, for example, you might have a preference. Which one would you like the most? And maybe you can say that you like the first one because it looks like this nice and clean green area. But actually, if we think about the environment, the last one could be the best one, because with these dead trees, there can be more animals and more wildlife, and yeah, a better carbon storage. So, well, the point is, when we think about how to develop our cities, we have to consider pros and cons of each solutions, and that's something that we're gonna do together in the next session. And I don't want to spend so much time here, but yeah, we have so many different solutions that we can also combine. And I would like to think with you, if you imagine your school area, but I could also say the area where you live, how would you keep them green
and what would you imagine to have there, to have more green areas and more biodiversity to help our environment and to have a better future. So yes, that's my research, and I hope we can talk more about it later. Thank you, Eugenia. Let's have, eli vaihdetaan suomeksi. Ja nyt teillä on pieni hetki aikaa, eli jutelkaa vierustoverin kanssa. Mitä haluaisitte kysyä tai tietää lisää joko valeuutisista ja kriittisestä ajattelusta tai sitten näistä viheralueisiin liittyvistä kysymyksistä. Eli pieni tällainen ideointi vierustoverin kanssa ja sellainen minuutti aikaa. Okei, otetaan eka kysymys. Ketä haluaisi aloittaa? Eli nostakaa vaan käsi ylös, niin tuodaan mikrofonista teille. Eli mistä keskusteltiin kumpaavaan aiheeseen liittyen? Halo, nyt toimii. Eli joku rohkea ihminen tarvitaan nyt. Hyvä. Sieltä farkkutakkinen herrasmies. Okei, mun kysymys on se, että what was your name? I forget your name. Sorry. Eugenia. Okay, my question is, you were talking about the biodiversity, and I was wondering, because this is really a random question, but I went to the movies and I saw the new Doctor Strange movie, and there was this one scene with this futuristic city, and there was a lot of green stuff there. And I sat there and thought, why doesn't the world look like this? Why doesn't the cities in Finland and everywhere else basically to look like this? And how would that be possible? And how long would that take for us to kind of make that possible? Is it working? Yes, okay. That's a really good question. And I think when I'm studying all these kind of solutions that are great and you have a lot of possibilities, so I think it's also nice to think with some hope for the future and not just think how horrible climate change is and that we will all die. But we have solutions, but it's difficult to put them together because of this, because each of us want different thing, and maybe you want to have this, nice protected area, but then other people want to have new buildings or a new shopping center. So it's always about trying to, find compromises, but mainly also about realizing how important it is for us to have these green spaces. If it's really important, we should find ways to have them, no matter what. It should be our priority. And I think that's the best answer that I can give in just a few seconds, but we can talk more later. Thank you. Okei, vieläkö olisi jollakin polttava kysymys mielessä? Sieltä takaa. Joo, okei, hienoa. Mä kysyn nyt suomeksi, mä en luota mun englannin taitoon, mutta jos kertaa
niin kuin luonto on niin hyvästä, niin miksi koulujen pihoilla sit niin kuin otetaan puskat pois ja korvataan jollain asfaltti- tai sementtirakennuksilla ja lapsia viedään koko ajan enemmän poispäin puista ja puskista. Esimerkiksi meidän vanhan koulun pihalla oli ennen paljon puita ja paljon puskia, missä sai leikkiä, mutta sitten ne aidattiin eka rautatolpilla ja sanottiin, että niihin ei saa kiivetä tai sinne ei saa mennä. Ja sitten ne otettiin kokonaan pois ja siihen löytiin asfalttia, että minkä takia sitten niitä puskia ja kaikkia luonnollisia paikkoja, missä on myös kiva leikkiä, viedään pois ja niitä korvataan tällaisilla keinotekoisilla niin kuin kiipeilytelineillä. So if the green areas are good for us and have lots of benefits, why they are in urban planning, for instance, in school areas, taking away green areas and replacing them with concrete and artificial materials? Yeah. And I don't know, because I was also looking at this playground for children that usually are full of concrete and, yes, this plastic or rubber, and they look not so good. They look really gray and a bit also dangerous maybe sometimes. And there are alternatives to have these green playgrounds, that it would be better to have this connection with nature, and you can go with, barefoot, but yeah, I don't know, I think sometimes they choose this kind of concrete solution because it's easier, the maintenance, and to build them, you just put concrete and these, kind of things, furniture or something to let children play or whatever, and it's there. You don't need to do anything else. It's done. But if you have green spaces, you also need to have some maintenance and to keep them in a good shape. So. Yeah, good point. I was thinking that also maybe for those who are watching the children, it's easier if there are less trees and on the concrete you can see everybody. Kiitos, tosi hyviä kysymyksiä. Mennään eteenpäin, että pysytään aikataulussa. Seuraava esiintyjä on Riina Tykkyläinen ja aiheena on kestävä kouluruokailu. Ja voitte tässä Riina-esityksen aikana pohtia, että mitä sinä olisit valmis tekemään kestävän kouluruokailun edistämiseksi. Joo, moi vaan teille kaikille. Mä oon tosiaan Riina Tykkyläinen Jyväskylän yliopistosta ja mun aiheena on kestävä kouluruokailu. Kuten tiedätte, niin kaikkien meidän täytyy syödä joka päivä, mutta ruoantuotanto ja kulutus aiheuttaa lähes 1/3 kaikista ihmistoiminnan ilmastovaikutuksista. Ja siellä ruokaketjussa näitä päästöjä aiheuttaa etenkin ruoan tuotanto ja siellä erityisesti lihan ja maidon tuotanto. Sitten toki tällaisista kuljetuksesta ja pakkauksestakin aiheutuu päästöjä, mutta ne ei ole läheskään niin suuria, mitä tuolta ruoan tuotannosta tulee. No, miksi kouluruokailun ilmastokestävyydellä on merkitystä? Niin Suomessa lähes 1 miljoona koululaista syö yhden aterian koulussa joka päivä. Eli nämä volyymit ja määrät on tosi suuria ja sillä on todellakin merkitystä, että millaisia raaka-aineita sit siellä koulun keittiössä vaikka käytetään. Ja sitten tietysti kouluruokailulla voidaan myös vaikuttaa nuorten ruokailutottumuksiin niin, että ne jatkuu sit ihan aikuisuuteen asti, mitä siellä koulussa on vaikka opittu syömään. Ja me on tällaisessa Just Food-hankkeessa sitten etsitty oppeja tähän kestävään kouluruokailuun yhdessä nuorten kanssa. Ja me on tehty tätä Muuramessa tuolla Keski-Suomessa ja sitten täällä Helsingissä. Ja me on tehty yhteistyötä tosi monen eri koulun kanssa ja monen eri ikäisten oppilaiden kanssa. Eli nuorimmat taisi olla 3-luokkalaisia. Ja mitä me sitten näiden nuorten kanssa tehtiin, niin me kysyttiin heiltä tällaisen valokuvaustehtävän avulla, että miten he kehittäisivät kouluruokailua ilmastoystävällisemmäksi. Eli he sai ottaa siellä omassa ruokalassa valokuvia niistä ehkä kehityskohteista ja ongelmakohdista, mitä he siellä on kokenut olevan. Ja kaikilta tässä tutkimuksessa mukana olevilta nuorilta me on sitten saatu yhteensä yli 400 valokuvaa. Ja valitettavasti mulla ei ole aikaa tässä niitä kaikkia teille näyttää, mutta mä voin vilauttaa tässä muutamaa. Eli siellä on tällaisia, että haluttaisiin enemmän aikaa syödä, monipuolisempaa salaattia, ehkä vähän lisää kasviksia, ruokarauhaa. Sitten puhuttiin valaistuksesta esimerkiksi,
Eli oppilaat otti tosi monista eri sen kouluruokakokonaisuuden aiheista kuvia. Sitten valokuvaustehtävän jälkeen me mentiin sinne kouluille pitää tämmöisiä ryhmätyötehtäviä pienissä ryhmissä. Oppilaat sai ideoida näihin valokuvien kehitysehdotuksiin konkreettisia ratkaisuja, että miten he nämä ongelmat ratkaisis. Ja niitä ratkaisujakin me saatiin tosi paljon, ja tässä kuvassa on nyt sitten näytetty, että mistä teemoista niitä ratkaisuja tuli. Eli siellä puhuttiin ruokahävikistä, lähiruuasta, energia- ja veden säästämisestä, sitten lihankäytön vähentämisestä. Ja kaikenikäisille oppilaille oli tosi tärkeää saada ehkä vähän lisää monipuolisuutta ja makua siihen ruokaan. Ja sitten etenkin nuoremmat oppilaat keksi paljon tällaisia viihtyisämpään ruokailuhetkeen liittyviä ratkaisuja, että ruokalassa voisi olla ehkä enemmän tauluja tai vähän hiljaisempaa. Ja sitten siellä mietittiin myös, että oppilaiden ääni voisi tulla paremmin kuuluviin sinne keittiöön päin, että kehitettäisiin esimerkiksi palautteenantomahdollisuuksia. Ja kohta tuolla mun työpajassa sitten osa teistä pääsee miettimään, että mitä te olisitte valmiita tekemään kestävän kouluruokailun edistämiseksi. Pääsette keräämään vähän tämmöisiä pisteitä tuollaisen ilmastopelin avulla. Mutta joo, kiitos tosi paljon ja haluan antaa myös kunnian meidän koko tälle tutkimusryhmälle, eli mä en ole todellakaan tehnyt tätä kaikkea yksin. Kiitos. Yes, kiitos Riina hyvästä puheenvuorosta. Seuraavaksi meillä esittää Rossana Koda ja aiheesta From Waste to Value, How to Increase Sustainability of the Food System. Ja tämän esityksen aikana voi pohtia kysymystä, miten kouluyhteisö voi edistää ruokajätteen vähenemistä. Thank you. So this presentation is going to be in English. And my name is Rossana, and I'm a researcher at the University of Helsinki. So we are looking at food situation from another angle, how to give value to waste. So perhaps all of you are aware that there is a lot of waste in the food chain, and this food waste can occur at every level of it, from consumer to producer, actually from producer to consumer. And also there is a lot of different forms of food waste. For example, it can be in the form of unavoidable side streams, those that are produced after processing normally regularly food, like for example the press cake from the oil industry. It can be food loss, it can be food waste, it can be even surplus food, meaning that we produce a lot of food that we don't even eat anymore. So if you look at this picture, there are two examples of food that produce a lot of this food waste. Even bread alone is one of those food that actually is contributing a lot to this amount of food surplus and food loss. And in the European Union alone, about 1.3 million of bread waste come from the bakery industry. That is the weight of 9,000 blue whales. That's the biggest animal on Earth. So, besides these problems, what else we have? Well, we have to reconcile the fact that in the future we will be more and more. So we need to find a way to solve this issue between the food waste and the increasing population. Scientists have agreed on the fact that food is the single stronger lever to optimize human health and environmental sustainability on Earth. So clearly, food waste has repercussion on the environment because of pollution, because of climate change, but it also is responsible of the loss of resources that have been used to produce that food. And we can do a lot with food waste and byproducts. We can turn them into something else valuable. And if we would do this a little bit more on every angle of the food chain, we could actually contribute to meet almost each and every one of these sustainable development goals. So what are the solutions to this? What can research do? Research can do a lot, and it can do it at every level of the food chain. What do? I work with biotechnologies. That means applying biological systems to solve some issues.
For example, what do? I work with microbes as technological tools to valorize side stream. This is one example of research that I've been doing. For example, via microbes, I've used them to ferment brewer's spent grain. Brewer's spent grain is the barley mash that is the residue from beer industry. It's just barley grains that are not eaten anymore, and they are currently thrown away, or at best, they used to feed the cattle. So what can I do? Well, via fermentation, I can turn this barley into valuable again. It can be used as food ingredients to produce new food. And actually, this new food turned out to be of very good quality, tasty, and nutritious. But what all of us can do, what the rest of us can do? Well, first of all, prevention is first. And there is a lot of effort in the food chain to avoid spoiling in general. So this is always the most important thing. But when this is not possible anymore, there is a lot the research can do. For example, we can produce upcycled food using coffee waste to produce granola or very ripened banana to produce ice cream. And this works a lot if an industry does it with consumers. So if we engage consumers, that means us. And if we tell industry, this is what we want to eat, and we will eat it, and we will implement it. And then, of course, what do we do every day? We can start to learn to waste a lot less. And there are here a few examples, maybe for inspiration, of leftover that made history, like potatoes for frittata or so much more, paella, and even bread can become beer again. So this is it. I hope that this was useful to you, and I'm looking forward to work with you later. Thank you. Paljon kiitoksia molemmille esittäjille, ja nyt taas käytetään sellainen minuutti aikaa, eli jutelkaa vierustoverin kanssa, mitä kysymyksiä heräsi näistä esityksistä ja mitä haluaisitte kysyä, mitä haluaisitte tietää lisää tai mitä haluaisitte kommentoida. Kukas haluaisi aloittaa? Eli otetaan ensimmäinen kommentti tai kysymys, eli mitä ajatuksia heräsi tähän kestävään ruokaan ja kouluruokailuun ja kestävään kehitykseen liittyen. Sieltä ensimmäinen. No niin, joo. Eli meidän kysymys on siitä kouluruokailusta, niin että miten koulun kasvisruoasta saisi laadukkaampaa ja paremman näköistä, koska nyt ei välttämättä aina ihan kiinnosta syödä sitä, jos se näyttää pahalta. Joo, siis toi on yksi ongelma siinä kasvisruoassa, mitä mekin on just nuorilta kuultu, että siitä pitäisi tehdä houkuttelevamman näköistä. Ja sitä viestiä me on siis tehty tätä työtä silleen, että meillä on ollut ruokapalvelut, eli se keittiö näissä mukana, ja me on viety sitä viestiä sinne päin. Eli totta kai se on sen keittiön niin kuin tehtävä, ja me on yritetty parhaamme mukaan saada just näitä oppilaiden viestejä sinne keittiöön päin, ja he kyllä varmasti yrittää parhaansa toivottavasti tämän kasvisruoan houkuttelevuuden eteen tehdä. Okei, mitäs vielä jäi askarruttamaan, eli mitä haluaisitte kysyä? Tuo olikin tärkeä teema. How could we make vegetarian or vegan food more attractive and maybe better looking? My question is that doesn't the fermentation process with the microbes destroy the foods for nutritional content?
Can you please say that again? I didn't hear very well. It was that doesn't the fermentation process with the microbes destroy the nutritional content of the foods? I could challenge your question and answer that actually does exactly the opposite. So that's a good question because typically we associate microbes to spoilage, right? So you say, okay, what do we eat this as bacteria or molds? But if you think about it, and if you think of the breakfast that you had today, do you know many fermented food have you eaten? If you have eaten yogurt, if you've eaten bread, that is fermented food, though we are using microbes to the rescue, and they are actually selected and can improve the quality of fermented food. That's why we have been eating fermented food since the beginning of our history. So by using the correct processes, we improve the value of food. Okei, vieläkö on joku kysymys mielessä? Haluaisiko joku vielä? On ehkä yhdelle aikaa. Sieltä, täältä edestä. Niin, että onko mitenkään mahdollista kasvattaa sitä kouluruokabudjettia? Mä en ole tämän budjetin asiantuntija valitettavasti, mutta kasvisruokaakin voi, tai siis ilmastoystävällistä ruokaakin voi tehdä ehdottomasti sen budjetin rajoissa, että se on täysin mahdollista. Totta kai vaatii sinne ruokapalveluille esimerkiksi tietoa näistä uusista proteiinilähteistä, että se on ehkä semmoinen ennakko-oletus, että se olisi heti tosi paljon kalliimpaa, jos vaikka vaihdetaan jotain kasviproteiineja sinne tilalle, mutta välttämättä se ei ole niin, että se vaan tarvitsee sitä tietoa sinne ruokapalveluille. Okei, hei, kiitos paljon. Thank you so much. And seuraavaksi jatketaan eteenpäin, eli meillä on sitten Päivi Ahonen seuraavaksi ja vaihdetaan vähän mannerta, eli mennään tuonne Bhutanin puolelle seuraavaksi. Nice to meet you. I was planning to talk in Finnish, so maybe I changed the language. My study, what I do, the title is there. I'm doing a research on how is Bhutan's cross-national happiness implemented in education. You maybe have, how many of you have heard about Bhutan and their development policy, which is cross-national happiness? Okay, some of you. So, bruttokansan onnellisuus, se on vähän erikoinen, mutta joka tapauksessa niin mä olen tehnyt, tausta on se, että mä olen tehnyt kehitysyhteistyötä ympäri maailmaa 27 vuotta, Aasiat ja Afrikat eri maat, ja sitten mä kulkeuduin Nepalista tähän pieneen Himalaja-valtioon Bhutan ja rakastuin välittömästi. Se on niin puhdas ja kirkas ja hyvin hoidettu maa, että en voinut kuvitella. Ja tässä on sitten tämä kysymys esityksen aikana, planetaarinen kansalaisuus ja kestävä kehitys, kuinka lisätä opiskelijoiden onnellisuutta kestävällä tavalla, koska tämä onnellisuus siellä koko ajan niin kuin liikkuu mukana. No, katsotaan se. Mä en osaa vaihtaa näitä. No nyt. Joo, tässä on tämä tutkimuksen aihe ja tästä nyt ei paljon enempää, mutta tässä on yksi koululainen sieltä ja siinä on sitten englanniksi toi, mitä mä tuossa ensimmäisenä sanoin jo, toi tutkimuksen teema. Ja sitten tässä näitä kysymyksiä, joita tuli mieleen, kun suunnittelin tätä ja sitten tutkin niitä, mitä mä oon puhunut niiden bhutanilaisten kanssa. Ympäristötietoisuus on tietysti hyvin tärkeää, mutta onko meillä rohkeutta huolehtia koko maapallosta? Mitä se tarkoittaa? Eli siinä on haastava kysymys, kun ajattelee kaikkia maailman maita, Aasiat ja Afrikat ja kolonialisaatiot ja niin edelleen.
No sitten tässä on Bhutanin ensimmäinen pääministeri. Tämä Bhutan on pieni kuningaskunta, mutta siellä on noin alle 1 miljoona asukasta, mutta se on nyt sitten demokraattisesti valittu hallinto. Siis siellä on demokratia alkanut vasta 2008 ja tässä on pääministerin näkemys, miten elää onnellista elämää myötäsyntyisten arvojen ja kulttuurin mukaisesti harmoniassa luonnon ja ympäristön kanssa kestävän taloudellisen kehityksen ja hyvän hallinnon mukaisesti. Ja mun täytyy tässä yhteydessä sitten sanoa, että se nimi Cross National Happiness syntyi siitä, kun Bhutan liittyi 70-luvun alussa YK:hon ja siellä ne huomasivat, että tietysti silloin, että kaikki maailman valtiot pyrkii talouskasvuun, eli Cross National Product, ja heidän pyrkimyksensä ei ole talouskasvu. Ja tästähän on paljon tietoa jo, että miten ikään kuin talouskasvu, raha vaikuttaa myös tähän ympäristöhyvinvointiin. No, tässä on yksi kuva, mä keräsin aineistoa, 3 oppilasta piirsi tämmöisiä tietoisuustyyppisiä kuvia. Tässä oppilaat pitää koko maapalloa, tavallaan huolehtivat koko maapallosta ja vielä sitten tämä maapallo iskee silmään, mitä se sitten tarkoittaakin. Ja sitten tässä on vähän näitä aiheita, teemoja tai näkökulmia, miten se on niin kuin hyvin hoidettu se maa. Metsäpinta-ala on korkea, mutta Suomessahan se on myös. Sitten on tämmöinen hallitusten välinen ilmastopaneeli. 2018 Bhutan oli maailman ainoa hiilinegatiivinen maa, eli se on niin puhdas. Opettajilla on koulutuskäsikirja ja eri oppiaineisiin sen koulutuskäsikirjan myötä niin opettajat kehittelee teemoja, mitä voisi koulussa käsitellä. Matematiikan tunnilla voidaan laskea muun muassa sähkön kulutusta ja miettiä yhdessä säästökeinoja. Perinteinen kulttuuri on hyvin tärkeä ja sitten kaikki tietää, että Suomi on aika onnellinen maa kansainvälisissä tilastoissa, mutta Bhutanissa myös Bhutanin aloitteesta on kansainvälinen onnellisuuden päivä helmikuussa aina. No, tässä on pääministerin tämmöisiä ehdotuksia ja mitä mä tiedänkin, koulut adoptoivat metsiä ja vesistöjä, puiden istutuspäivä kerran vuodessa. Kaikki istuttavat 1 puun enemmänkin. Jalankulkijoiden päivä, mä oon ollut siellä silloin, kun siellä on ollut jalankulkijoiden päivä, niin mä en päässyt sieltä koulusta, missä olen vierailulla muuta kuin 6 jälkeen vasta autolla. Sähköautot kaikki valtion virassa oleville ja lihaa noin kerran viikossa, eli tämmöisiä periaatteita. Tässä on kuva oppilaista, jotka on koulun pihalla. Siellä käytetään paljon perinteisiä koulupuhujia. Sitten mä vielä näytän yhden kalvon, joka oli aikaisemminkin. Eli YK on hyvin vahvasti pyrkinyt silloin, kun tekivät kestävän kehityksen tavoitteita, niin olivat paljon tekemisissä ja oppivat Bhutanilta ja bhutanilaiset osallistuivat seminaareihin. Kiitos ja anteeksi, kun ylitin vähän aikaa. Yes, kiitos Päivi esityksestä. Seuraavaksi meillä on Chris Clark ja hän esittää puheenvuoronsa aiheesta Decolonizing Social Work, Moving Towards Sustainability. Ja tämän esityksen aikana voitte pohtia, millä tavalla sosiaalityötä voitaisiin hyödyntää kouluissa kestävyyden edistämisessä, miksi opiskelijat voivat syrjäytyä kouluissa ja millä tavalla sosiaalityöllä voisi ehkäistä tätä. Yes. Hello everybody, I'm from California and my name is Chris, but I do understand Finnish, so if you ask me in Finnish, I think I can answer. So my presentation's a little different. I'm kind of presenting what I'm thinking about. I don't really have clear answers yet, but I want to talk about decolonizing social work. And I'll explain what I mean by that. Maybe you've seen on HBO Exterminate All the Brutes. It's a really good show that's about colonization, so if you have a chance, check it out.
Okay. So one of the things I think about being a social worker, which you might know more like as koulukuraattori, is like there's a lot you guys have on your shoulders right now, a lot to think about. We have climate crisis, pandemics, more inequality, wars, and it's all this pressure on how we feel and our well-being. And these are all the challenges everybody here has been talking about. We kind of know what we should be doing, but then we can't seem to do it. And this is maybe one of the things that we're struggling with right now, because it does feel kind of overwhelming. And so we're talking about sustainability, which basically means how to live a balanced life, right? Don't take more than the earth can give. How do we live in balance, not just with Mother Earth, but with each other as well, right? How do we have a more fair and decent society? How do we do this? Well, most of our ideas have been based on this idea of progress, right? We can cut down every tree, we can make bigger freeways, we can have more money, we can have 10 cars, go on to Netflix, right? And you see all the real estate programs where there's like 50 rooms, and this is what we hold up as like, this is good, this is progress, this means we're doing well. But it means a life of overconsumption, which the earth cannot sustain. And it means also that we should live these lives of constant production, like you have to do something all the time to get ahead. And one of the arguments I want to make is these are all based on these ideas of domination. Colonialism brought this idea that you could go to another place, take people's land, take their stuff, and impose systems of domination. This is where ideas of sexism, racism, homophobia, all of this come from this dynamic of domination. And it's not so far away from like how we framed progress. So I'm interested in this idea of decolonization. People are talking about it a lot these days. It means going away from these systems of domination. How do we unlearn the ways that we've learned about progress? How do we deconstruct these hierarchies we have where we put humans up and animals down, or certain humans up and other humans down? How do we think in different ways to make a more fair society? And this means unlearning a lot of what we've held up to be true and good, and it means getting on a pathway of restorative justice. How do we make it right? And that's difficult because people have interests in the way things are today. So when we talk about sustainability, we're often thinking about how do we adjust our system to reduce the damage? And that's not what decolonization is about. Decolonization is about fundamentally changing the way we think about things. So we can't just reduce. We have to really fundamentally change our ways of thinking about the world, of just using the earth to extract, to justify the land theft from indigenous people, for example. I'm from the US, it's a settler colonial society. How do we undo the structures of racism, of sexism, homophobia? We need to have accountability. We need to make it right. And we need to find ways for personal and systemic transformation. This is really our challenge. So, when it comes to social work, what do we think of? People who take your kids, right? Or someone who hands you tea and what's your problem, right? And I would like to think about social work in a different way. I mean, traditionally, I think I'm going backwards. Wait a minute. Social work has been a system, well, it didn't take my text, but social work's been a system which tried to get people adjusted to these systems of production. So you're unhappy because you work too hard, because you don't have enough money to feed your kids. Well, this is what you need to do. So social work has not questioned why the system is the way it is and what we as social workers could do to transform this. And this is really, I think, what the challenge of social work should be, also to decolonize ourselves, not to be representatives of the system that just tries to get you to conform to the way things are. So we're going all kinds of ways today. Here we go. So I'm writing a lot about decolonizing social work.
I'm trying to have a conversation about decolonizing social work, about how we as social workers can work with communities, with peoples to unlearn these systems. How can we decolonize the way we work? How can we place relationality, our interconnectedness with each other at the center and actively challenge as social workers these structures of society that uphold racism, homophobia, transphobia, and putting humans at the center of everything. And if you want to check out what we're doing, we're trying to have a conversation. We have an IG account, so hit us up on the social work Roots, R-O-U-T-E-S, not roots as in tree. We're having a lot of conversations about what this would look like with social workers around the world and with people here. And so one of the things I want to talk to you guys about when we have questions is how could social work in your schools engage with people to create a more sustainable school? And sustainable means not just eco-sustainable, but sustainable in terms of our mental health and our well-being. Okay, just a little over. All right, thanks. Thank you so much, Chris, and kiitos paljon, Päivi. Ja käytetään taas pieni hetki, minuutti aikaa, eli pohtikaa, mitä haluaisitte kysyä tai kommentoida Chrisiltä, joko näihin erilaisiin rakenteellisiin ongelmiin, syrjäytymiseen, miten sosiaalityö voi siinä auttaa kouluissa, tai sitten tuohon Päivin esittelemään teemaan, eli miten se kestävä kehitys ja onnellisuus näkyy siellä Bhutanissa, mitä me voisimme sieltä oppia. Okei, mitäs kysymyksiä heräsi Chrisille tai Päiville? Yeah, my question was when you talked about racism. So as an ethnic minority myself, I realized that even in spaces where I can tell that there's no racism present, I still see a difference between me and my white friends and stuff. So does seeing the world in a new perspective and unlearning this colonization you call, does that mean that we have to learn history in a whole new perspective? By that I mean like unlearn that racism ever existed or so on, because just students or kids knowing that those things existed before teaches them the fact that you were different, and that might bring back that generational trauma. Excellent question. I think we all see colors. Most of us who are not colorblind, I think we all see each other. So it's not something to be afraid of. I think the issue is like when there's a certain normativity, like this is the normal and other people are different. That's maybe the issue. We should all celebrate our diversity. But you're absolutely right. It is learning history and learning the ways that we've learned to see things through certain eyes, and we've learned to maybe raise up certain ideas of people as normal, the best, the right way, and other folks as not being the right way, whether you're talking about sexism or whatever. History is an extremely important tool, and I think decolonization goes to the past to look to the future. Like many of you might be familiar with like Afrofuturism, which is an art movement that's going on, like Black Panther, right? The movie. It's about going to the past to also learn what's been repressed, what you didn't learn, so that you can build another future. So absolutely, it's key that we reconsider history, also as social workers, to see how we've been complicit sometimes with the state in reinforcing racism, sexism, homophobia, and so on.
Because only when we know our past are we going to be able to fix things, to move on. Ja vielä on aikaa sieltä seuraava kysymys. Okay, this might be a little far-fetched, but now that I've heard all of these presentations, one question. Usually you see science and politics and all these different communities. How would I put this into words? From my personal view, it's like, wait, what am I thinking? Wait. Scientists usually have these answers and they know how to solve problems. They have these solutions, but how would we bring these two very different communities so that we will be able to build something better together? Because now there's a huge struggle between, we know what we should do about climate change, we know we should do something about sexism and sorry, I forgot everything right now. But yeah, you probably understood my question. Yeah, I don't want to dominate here, but absolutely, that's the question in our minds, our colonized mind, because we still are looking at the world through the lens of colonialism, and we're attached to these ideas. So one part of decolonization is your own mind. That's where you start. And you know, we're going to have to, we either burn up together or we find a new way forward together. But I think that's where it starts, with having these kinds of conversations and really challenging our systems. But it is here. And you know, indigenous knowledge was very scientific. You know, you can go to New Zealand and look at Maori people had an oral history that was evidence-based about the climate there that went back generations. So the very idea that we learn science also in the Enlightenment time is misnomer. So we need to also open up a little bit more, and maybe by that letting go of our ego so much, of our domination, we might be able to start addressing these problems. But I think it's that attachment. I don't know. Scientists here. Yeah, maybe if anyone else on stage would like to continue from here. I just can't help of thinking what I have learned myself when I've been working in different parts of the world. And it's written in my PhD, which is not completed yet, but I think that when we have been implemented development cooperation, kehitysyhteistyötä. So when we go as an individuals to a foreign country, wherever, Africa or Asia, where I have mostly been, we bring our value systems with them unnoticed. The people will look at how do we live, what kind of building in the house or whatever apartment, and driving the cars. And our value systems are being shown openly. And these value systems are not, let's say, the world cannot, our planet cannot take them. It was not quite exactly the answer to the question, but it came to my mind when I listened to the answer and when I had the question. Thank you. I just want to make one more point, is that it's also a reckoning. You know, when Prince William goes to the Barbados or something, and people are saying, you know, you got to pay back too. You have to make it right. So it's not just, I don't want to just say like it's about thinking and we're going to make it better, but it is also about justice. And that's a hard thing. Like we're going to have to come to terms with how we've been a part of injustice. Nyt me joudutaan keskeyttämään hetkeksi. Annetaan aplodit tässä vaiheessa vielä kaikille esiintyjille. Kiitos paljon. Thank you so much. And the discussion will continue upstairs. So seuraavaksi siirrymme yläkertaan ja siellä on tarjolla ruokaa teille. Ja
jatketaan siellä työpajaosuudella suunnilleen 10 minuutin päästä. Ja kiitos kaikille streamin katsojille, että tämä videoitu osuus päättyy tähän ja jatketaan sitten tuolla yläkerrassa työpajassa. Eli tuolta vasemmalla teistä katsoen niin on tuo puiset portaat niin toiseen kerrokseen. Kiitos kaikille. Thank you so much. I think they will do it. Yeah.